No seuraavaksi mä näköjään kaivelin tuon moottorin tuolta nurkasta. Se on nyt siellä aika pitkään jo lojunut. Mä ajattelin, että jos vähän purkais tosta hiluja ympäriltä, niin saisi ainakin maalata noita puhelinkoppaa sun muuta ja putsailla joka paikan, niin pitäisi ottaa siitä ne kannet irti ja sylinterit ja katsella ne männänrenkaat sieltä kuntoon ja tarkistaa ne kannet, että ne on kunnossa. Mä ajattelin vähän sitä ropailla tässä. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. No nyt mä sain siihen väkerrettyä tuon moottoripukin telineen ja sait tuon laipan tuohon. Mä en vaan vielä tiedä, että sillä helekkarilla mä se yksistään saa siihen pukkiin. Kumminkin sen verran painaa tämäkin mööpeli, että ei sitä nyt ihan syliin ota tosta. Ainakaan tällä selällä, niin täytyy nyt vielä vähän suunnitella ja sumplia. Sais sen tosiaan purkaa siitä noi pellit ja putket pois ja polttaa öljyt pihalle ja se pitäisi niinku pestä hiekalla käytännössä. Koko vehje ja sitten otetaan kannet pois. Katsotaan ettei niissä ole mitään halkeamia ja pytyt pois. Katsotaan männänrenkaat. Sitä ei sen kummemmin, sitä ei siis halkasta nyt moottoria. Otetaan pytyt siitä pois ja ne männänrenkaat tosiaan tarkistetaan ja tai luultavasti siis vaihdetaan suoraan kun kerran auki otetaan. Mutta nyt ensimmäisenä tosiaan, että puretaan sitä vähän pidemmälle ja putsaillaan. On tuolla pitkin pöytää ja levällään osittain. Mutta että saadaan tosiaan puhtaaksi ja saadaan maalattua kaikki nuo pellit ja sen sellaista. Saa laittaa uusia tiivisteitä ja molempiin päihin laitetaan sitten nuo stefat ja itse asiassa kammen päässä ei enää stefaa olekaan. Mutta kammen päässä, siis vauhtipyörän päässä. Mutta nyt mä yritän miettiä, että millä mä saan se ylös. Et joo, ei se kyllä ainakaan yhteen miehen siitä kovin helposti noussut. Terveisin välilevyn pullistuma täällä, moi. Mutta kyllä mä se jotenkin vielä tohon tempasen. Mä laitan tän pukin tohon niinku makaamaan. Sitten mä pistän siihen niinku sokaan kiinni ja sitten mä pyöräytän sen tosta ja sillä ja tällä ja tolla. En taida viittiä laittaa edes kameraa kuvaamaan, ettei käy oikein hassusti. Kyllä mä sen saan siihen.
Kaikki, jotka epäili, että se ei onnistu, niin kyllä se onnistui. Se on siinä. Nostin sen moottori pystyasentoon ja pistin pukin valmiiksi kiinni ja tempasin koko paketin pystyyn. Kyllä! Se on siinä. Joo. Suuri osa vissiin valunut pois ja sillä on tuohon lattialle, kun mä sen nostin pystyyn ja mä en muistanut, että mä oon ottanut sieltä jotain kastefaa irti. No, oli sellainen jotakin vielä. Kyllä, siellä sen verran paljon öljyä oli, että sillä sotkun sai aikaa. Niin kuin varmaan kaikki pystyy arvaamaan, että kun mulla on tässä pukin päällä se ja mä rupean tietysti jotain ruuvia tuolta ruuvailemaan auki ja tönäsen, niin kyllä, arvasitte oikein. Ne on nyt pitkin lattiaa. Eli tämä illan hommat on nyt niinku siinä. Pakko mennä syömään jotain. Eli mä oon saanut sen tuohon pukkiin ja saanut valotettua öljyt mäelle ja lattialle ja vähän kannuun ja nyt mä vielä suihkin tänne vähän. Uskonvahvistajaa. Näihin kaikkiin ruuveihin, niin mä voin sitten joku toinen ilta tai joku toinen kuukausi niin jatkaa tosta sitten hyvällä tunnolla. Voi olla, että ei kyllä pelkkä liquidia auta, että voi olla, että vähän lämpöä tarvis. Tältä puolta kyllä lähti tuon pellin nuo ruuvit irti. Mutta voi olla ihan muutama semmoinen ruuvi, joka saattaa olla vähän eri mieltä se irtoamisen suhteen. Mä nyt vähän ruiskin sinne näitä irrotustöhniä ja sitten seuraavalla kerralla vähän lisää. Mehän jäätiin siihen tilanteeseen, että meillä oli täällä aika jumiutuneita ruuveja ja mä laitoin niihin niitä VD:tä viimeksi, joka nyt ei ole auttanut asiaa. Niin sehän tarkoittaa sitä, että otetaan esiin polttopilli, eli kuumennetaan. A few moments later. Ja näin. Justiin tommoset kunnolliset kaasuvehkeet kun on, niin ruostuneetkin ruuvit, ne lähtee auki oikein hienosti. Ja muuta kuin sama homma sitten kaikille muille. I'm changing who I am. I'm making a new plan. Rearranging. Happamoitunut ruuvit, että joutuu käyttämään tuuma koko ajan. Mäkin pitäis olla 13. Väliä kun on tauko. Persistence and obsession, that's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging.
Jaa. Täällä on pakokanavassa jollakin vissiin koti. Tai joku ruokasäilö. Ne on ruvennut itämään täällä, että... Mutta mitä vittu? Kyllä, ihan hyvä paikka. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. Mulla ei ollut ulosvetäjä, niin mä sitten tein sellaisen. Mutta... Oho. Katohan. Noin vain. Hyvä Joni. Sehän läks. Loistava homma. Kyllä sitä 30 vuotta vanhasta pensasta, niin siitä on moneksi. Tosta vähän noin ja ollaan kohta niinku uusi. Mulla ei oo mihinkään kiire. Vähän enimpiä paskoja saa pois. Joo, mulla on siinä nyt ykkös- ja kakkospytyt jo purettuna. Ja mulla oli epäilys, että täällä voi männärenkaat olla vähän jumissa tai jotain. Tää on seissyt niin pitkään, vaikka tää on tosi vähän ajettu, niin se on seissyt pitkään. Mut huomasin tossa heti, että täällä on niinku... No männärenkaat on hyvät, kaikki liikkuu kyllä. Mutta tässä on niinku ykköspytty. Siellä on öljyrengas on niin kuin näin pitkällä. Siinä tulee iso väli. Ja siinä on niin kuin puristusvaraa. Kun sitten taas kakkospytty. Täällä liikkuu kans männärenkaat hyvin ja ne puristaa vastaan. Mutta öljyrengas on valmiiksi niin kuin kasassa, että se ei niin kuin pistä oikeastaan mitään vastaan täällä. Että se vaan pyörii siellä välissä niin kuin Lehtimäki ja Soini. Että vaihdetaan ne nyt sinne ainakin. Sitten pyöräytetään kone toisinpäin ja puretaan tuo toinenkin puoli tuolta. Tai mä voisin ottaa noi männät vielä pois tosta, mutta sitten pyöräytetään toisinpäin.